Robert Taylor ja mä olen laituri kautta keskikenttä. Jalkapallo alkoi Jyväskylässä, JJK:ssa pelasin monta vuotta juniorina ja sitten kävin Englannissa pari vuotta pyörähtämässä ja sitten alkoikin jo aikuisura. No tietenkin aamajoukkue debyytti, kisapaikka kun olin mukana ryhmässä, ne varmaankin ne ihan niin päällimmäisenä. Mielestäni tietenkin tuo Ranskan voitto oli kyllä loistava juttu. Kaikkea melkeinpä. Et se on niin kun, en mä näe itseni tekemään mitään muuta jalkapalloa. Israelissa oli juniorimaajoukkue. Voitettiin se matsi 3-0. Jolle teki hattutempua muista. En hirveästi mitään järkevää. Kattelen sarjoja ja pelaan pleikkaa kavereiden. Harrastan. Mä oon aika hyvä pingpongen. Siinä mä oon aika hyvä. Mä haluaisin kuvitella, että mä oon aika rauhallinen. Mutta mä oon vähän vaikea. Vähän vaikea kysymys, koska muiden pitäisi kuvailla mun persoona. En mä itteni osaa oikein. Se on vähän muiden tuomitsevana. Pannukakku kahvilla. Ja jonkun verran sitten tietenkin katon Netflixiä, mutta yritän vähän niin kuin, vähemmän sitä ja enemmän lukea ja kuunnella podcasteja ja vähän niin kuin kehittää itsensä myös sillä saralla.